Kipojan kamppailussa. Molari näköjään vaihdettu. Kyllä, siellä on semmonen muutos ainakin tehty, että maalin sulle luistelee Pesonen. Mitä Iiro, mitä uskot, että siellä on nyt kopissa painotettu tähän toiseen erään lähdettäessä? No todennäköisesti sitä, että painotettu vaan unohdetaan toi todella huono eka erä ja pyritään tekemään seuraava maali ja sitä kautta kääntää peli meidän saamaan ehkä yleisö siihen taakse vielä, niin sitä kautta mitä vaan voi tapahtua. 40 minuuttia pitkä aika kiekkopelissä kuitenkin. Kyllä se on selvää, että seuraava maali on iso maali tässä ottelussa. Ja toivotaan, että se tulisi kotijoukkueelle. Erilaisella ilmeellä tähän joka tapauksessa nyt on lähdettävä, mitä tuossa avauserässä oltiin liikkeellä. Ja toivotaan, että siellä jonkunnäköistä herätystä ja asennemuutosta on nähtävissä heti alkuun. Molari vaihto tässä vaiheessa. Ihan mun mielestä oikea ratkaisu, että ei Juiselt, ei mitenkään sanoa, että on huonosti. Otti ne, mitä otettavissa oli, mutta 3-0 kuitenkin kekanan jälkeen niin joku herätys kaivataan ja oikein muut ei mun mielestä voi tehdä, niin ihan hyvä homma. Näin on. Ja kaikki alkaa pikkuhiljaa olla valmista toiseen erään. Kiekko jäässä, aloitusvoitto Sakkolle. Hirkki. Muhonen jättää siihen Niemimaalle. Niemimaa painaa kiekon kohti Rautiolaa ja kiekko takaisin peliin. Muhonen toimittaa kiekkoa maalin taakse, jossa on Essen. Essen jättää kulmauksen, sinne menee Niemimaa Järvinen. Muhonen ottaa kiekon itselleen. Anttonen saa pidettyä viimainen, toimittaa kiekkoa takaisin Essenille maalin taakse. Essen pyörittelee siellä jakolevit niskassaan. Essen etsi ne syöttötilaa ja takaa sitä löytyykin. Nyt Jokipojat pääsee väliin. Pääseekö Nivaa purkamaan? Kyllä kiekko pelataan keskialueelle. Ja näin Essen palauttaa sen takaisin Jokipoikien puolustusalueelle. Jakolevs. Jakolevsin heitto tuonne aina Stenrusille asti. Lammassaari. Ja nyt tullaan ylivoiman hyökkäykseen. Siinä ei aivan Talberin syöttö kuitenkaan tavoita sinä Toilasta. Mutta kun ensimmäinen minuutti takana, niin positiivista, että mentiin sieltä Jokipoikien alueella ja ylivoima hyökkäyskin auki sieltä. Joo, ihan kuin mitä ekas eräs. Pyöri oikeastaan eka minuutti kokonaan tuolla Jokipoikien päädyssä. Lisää nyt vaan. Samaa rataa jatketaan, eikä se kohta helähdä Rautiolankin selän takana. Toivasen kentälle jatkaa. Lammassaari Talberg siis laidoilla. Aloitusvoitto kuitenkin joensuulaisille. Rautiola laittaa kiekon peliin. Rannan syöttö ei tavoita Karevaaraa. Talberg ottaa kiekon keskialueella ja heittää sen välittömästi Jokipoikien päätyyn. Näätänen. Rajala hakee maalin takaa kiekon vauhtiin. Ja Rajala tulee helpon näköisesti yli keskialueen. Lukka painaa kiekkoa keskialueen puolelle. Pesonen puuttuu peliin. Lukka. Lammassaari ei saa tätä kiekkoa haukuttuun ja Karevaara on jälleen vaarallisesti siellä ohjelmassa maalin edustalla. Talberg pelaa kiekkoa Toivaselle keskialueelle. Toivanen tulee sisään. Lähtee laukovan kiekko jää jalkoihin kuitenkin uudestaan Toivanen siellä. Rautiola torjuu, kiekko jää edelleen peliin. Laakkonen nyt olisi laukaisu paikka, laukaus lähteekin, kiekko ajautuu kulmaukseen Lukalle. Nuutinen tulee takaa auttamaan. Nuutinen pyörittelee, Ruisma tulee takaa, taistelee vahvasti sinne Immosen kanssa. Immonen liimaa Ruismaa seinälle, siinä Laakkonen tulee auttamaan ja nappaa kiekon ruuhkan keskeltä. Ja erittäin hyvän näköistä pyöritystä nyt Sapkolla, siinä on Ruisma ohjata jo ensimmäisen maalin tänään. Nyt soi tuomarilla pilli. Hyvä pyöritys. Ja koukkaamis jää merkiksi. Kyllä, sieltä lähtee Immonen koukkaamista kakkoselle. Ja aivan eri ilmeellä todellakin tullut kassilauma tähän toiseen erään. Siinä on Immonen vähän samoja ongelmia kuin itselläkin, että välillä saattaa vähän kiire tulla, niin joutuu vähän koukkimaan väliin. Kyllä, toivotaan, että Immosella kiire tulee vielä useamman kerran tämän illan aikana. Ja Sapkolle ylivoimaa. Ylivoimaa tulee Ruisma, Laakkonen, Hyvärinen, Nuutinen, Suhonen. Nuutinen lähtee välittömästi laukomaan päin Järvistä, joka satuttaa hieman jalkaansa. Näätänen pääsee kuitenkin purkamaan. Ja näyttää Järvisellä aika kipeästikin käyvän tuohon jalkaan nyt kiekko.
menee sinne penkin päähän Hoiberrellen. Ruisma tuo kiekko yli punaviivan. Mennään jokipoikien päädyssä siellä. Kuka sitä kiekko saa itselleen, taitaa jäädä Näätäselle. Ja näin Näätänen pääsee purkamaan. Näkee, niin rajalla kyttää hanakasti alivoimallakin paikkaa, että pääsi hyökkäämään. Eikä ollut kaukana, että olisi päässyt läpi sinut. Kyllä, ja rajalla pelaa siellä tärkeitä sekuntia Sappo päädyssä. Minuutti 20 sekuntia vielä Sappolla ylivoimaa jäljellä. Laakkonen lähtee laukomaan. Mailojen kautta kiekko yli reunuksen ja aloitus jää jokipoikien puolustusalueelle. Onko Iiro mitään sanottavaa tai huomioitavaa tässä Sappon ylivoima pelaamisesta, mitä pitäisi katsojien ehkä erityisesti seurata? Siinä tässä on paljon enemmän. Aika vähän ollaan maalijahti ylivoimalta. Vähän semmoisi hieromisessa mennyt, että kutia pitäisi saada enemmän. Kyllä, yksinkertaisesti kiekko on viivaa ja miestä maalille vaan. Kyllä. Ja näin siellä peli onkin täydessä käynnissä. Jokipojat pääsevät jälleen purkamaan. Reilu minuutti vielä Sappolla tuota ylivoimaa jäljellä. Virkki hakee kiekon, jättää sen Niemimaalle. Virkki. Niemimaa tuo kiekon sisään. Katsotaan, pääseekö Sappo nyt rauhoittamaan ylivoimaansa tässä. Niemimaa edelleen jättää siihen Halmeelle. Nyt kiekko pomppii kuitenkin jälleen valkopaidoille ja Niva pääsee katkoon. 40 sekuntia vielä ylivoimaa jäljellä. Ja nyt saa Jokipojat rauhassa pelata sekunteja pois tässä. Hyvää alivoimaa vierasjoukkueelta. Puoli minuuttia vielä Sappon ylivoimaa jäljellä. Ei tässä vielä taida olla laukaustakaan Rautiolaa kohti tullut ylivoiman aikana. Katsotaan, jos Lammassaari pääsisi paikalle nyt ylivoimalle. Stenroos. Lukka. 10 sekuntia ylivoimaa enää jäljellä. Stenroos tulee hyvällä jalalla sisään. Nyt on laukaus paikka Toivasella. Toivonen lähtee laukomaan uudestaan ja Rautiola peittää tämän tilanteen. Sekunti jää enää ylivoimaa jäljellä ja Jokipojat taitavat tästä selvitä. No ihan hyvä suora hyökkäys ylivoimalle. Niin voisi enemmänkin käyttää toi suori hyökkäys. Turha yritetään välillä rauhoittaa ja lähtee se pakkopeli pyörittämään. Näin on. Ja 4,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Ja Sappo-hallinnassa tämä erän alku on mennyt. Toki johtuen myös tästä jäähystäkin, mutta hyvä meininki kotijoukkueella tällä hetkellä. Nyt pääsee Lammassa. Se on siellä kiekko katossa ja Sappo tulee takaisin peliin mukaan. Kerettiin äsken jo tuota mainostaakin tuota Lammassaaren laukausta, kun mies pääsi paikkaan ja nyt se heti helähtää sinne. Kyllä, se on elintärkeä maali. Nyt näkee taas minkä luokan miehestä kyse. Se on, ei ole tilaa oikeastaan käytännössä paljon yhtään, mutta siitä se vaan lähtee. Ja ennen kaikkea mihin se veto menee, se menee pää viereen ja ylös ja se tila on Rautiolallakin kuin iso maalivahti. Kyllä, erittäin terävä ja hieno laukaus Lammassaarelta. Ei turhaan mainosteta tätä kaveria tämän kaverin laukausta. Ei sillä Rautiolle jää mitään sanottavaa tämän aloituksen jälkeen, kun kiekko lähtee selän taakse. Jokipojat, mielenkiintoinen juttu, että Rajalla on aika moni asema joukkueessa. 100-0 aloitushäviö omissa maali omia, silti Haapakoski näyttää vaan kentälle ja saa jatkaa edelleen kertomista miehestä siinäkin kyse kyllä. Kyllä, näin on. Ansaittu kavennus Sappolle ja nyt tullaan uudestaan. Ruista tulee jättää uutiselle ja siinäkö toinen maali on. Ei lähde Laakkosen laukaus kuitenkaan. Alkaa yleensä heräämään pelin mukaan. Alkaa joukkue syttymään ja aivan eri ilme koko hallissa. Rajalla yksin vasta hyökkäykseen. Suhonen heittää kiekon keskialueella Immoselle. Immonen painaa rumpuun, sieltä löytyy omia pelaajia. Ranta. Sappo pääsee kiekon riistoon siinä. Hyvärinen rauhoittaa oman maalin taakse. Suhosen pitkä syöttö, siellä tavoitellaan Laakkosta. Ja näin Hyvärinen painaa kiekkoa aina tuonne jokipoikien maalin taakse. Samalla Sappo vaihtaa. 5,5 minuuttia täynnä ottelun toisesta erästä ja aivan uusi ilme koko pelissä. Sappo on päässyt peliin mukaan ja 1-3 numeroissa siis mennään. Virkki tulee aina päätyyn asti. Ja nyt lähtee Sappo pyöritys. Tila on Toivasella. Toivonen lähtee ruuhkaan laukomaan. Kiekko poppii keskialueen puolelle. Anttonen hakee omasta päästä kiekon. Puolen vaihto Virkille.
Virkki äskeinen maalintekijälle Lammassaarelle. Taitavasti Lammassaaren kärkikynällä tulee sitä alueelle. Nyt kova taklaus siinä. Kiekko jää edelleen Sapkolle. Lammassaari taistelee siellä maalin takana. Jokipojat pääsevät kiekon riistoon ja vasta hyökkäykseen. Niva. Pesonen torjuu kiekon eteen. Kiekko jää Jokipojille edelleen. Järveläisen siirto siihen keskustaan, mutta siellä on Kalberg. Järveläinen vääntää siellä Anttosen kanssa maalin takana. Kiekko palataan viivaan, sieltä lähtee laukaus. Ja näin nyt pääsee Sapko väliin. Kalberg kiekon kanssa perustee kuitenkin alaspäin ja jättää siihen Virkille samalla kun molemmat joukkueet vaihtavat. Kohta 7 minuuttia toisesta erästä pelattuna. Halme. Halme tulee hyvällä vauhdilla aina sen Jokipoikien päätyyn asti. Myrsky. Viivassa Sterruksen laukaus. Kiekko pomppii. Se pomppii aina rannalle asti. Ei pääse ranta purkamaan. Siitä mukaan laukaus. Rautiala pomputtaa. Myrsky kiekon kanssa kulmauksessa. Ja nyt on erittäin hyvä syke on pässipaidolla tällä hetkellä päällä. Ei pääse Jokipojat yhtään mihinkään. Koko tämän toisen erän aikana ei ole valkopaidat päässeet. Sterrus pitää viivan kiinni. Ja painetta takaisin Jokipoikien päätyy. Myrsky. Myrskyllä nyt syöttö ajautuu keskialueen puolelle Lukalle. Lukka pyrkii nopeasti kääntämään ja palauttamaan. Ja näin Jokipojat pääsevät vaihtamaan. Stenroos lähtee puolustajan tontiltaan tuo kiekon päätyyn asti. Rautiola pelaa kiekkoa. Rumpuiset poppii Niemimaa. Tekeekö Niemimaa? Tekee! Pekka Niemimaa pääsee käyttämään tämän Rautialan hölmöön hyväksi tehdä 2-3 numeroon. Erittäin hieno alku koko joukkueelta tähän erään alkuun. Ensimmäinen vajaa kymppi ollaan mennyt täysin Jokipoikien päädyssä. 2 maalia, ottelu on aivan uusi. Kyllä, ensimmäisen maalin jälkeen sitten tuli Luka aika löysä ranne. Rautiolla pomputti senkin ja nyt virhe tuohon. Että näyttää, että nyt ei niin sanotusti tauditkaan ei tartu kyllä. Et nyt ei muuta kuin ehdottomasti painetta koko ajan siinä kiekkoon maalille vaan suun käymään siellä maali edes. Uskon, että tärisee aika lailla. Kyllä, nyt on hallissa hurmosta ja kuuluisa momentum on kääntynyt kotijoukkueelle. 2-3 numerot, kun kohda 8 minuuttia pelattuna. Ja maalintekijä, Pekka Niemimaa. Katsellaan kenelle sinne syöttöpisteitä merkkaillaan. Niillä nyt ei niin väliä. Se on tärkeintä, että ollaan tultu jo maalin päähän tässä toisessa erässä. No, Rautiolla nyt sai varmaan ykkössyötä ainakin. No Rautiolle merkataan ainakin se syöttäri siihen. Ja kiekko pomppia jälleen mennään Sapkon päädyssä. Niemimaa on ketellä siellä on ja Puhonen pääsee jo laukomaan. Yleisö mylvii, yleisö kohisee mukana nytten. Nyt on tunnetta pelissä. Suhonen pelaa viereen Muhoselle ja laukaus lähtee jälleen. Nyt pääsee Jokipojat purkamaan, mutta vain hetkeksi. Suhonen painaa kiekkoa Jokipoikien päätyyn. Siellä on Immonen. Niemimaa nälkäisenä perään. Nuutinen tulee. Nyt ei saa valkopaidat hetken rauhaa. Suhonen ja jälleen kiekkoa toimitetaan päätyyn. Tämmöistä myllyä halutaankin nähdä täällä. Tämmöistä myllyä ollaan nähty ja tullaan varmasti loppuottelukin näkemään. Maalin takana Nuutinen. Jokipojat eivät tiedä mihin pitäisi mennä, mitä pitäisi tehdä. Sinipaidat pyörii. Nuutinen kiertää koko paletin. Anttonen lähtee laukomaan. Rautiola pomputtaa jälleen. Selviääkö Jokipojat tästä? Pääsevät ainakin keskialueelle pelaamaan kiekko, mutta eivät pääse vaihtamaan. Nopeasti Anttonen kääntää. Nuutinen heittää kiekkoa päätyyn. Poistisen perään menee Ruisma. Kultakypärä Ruisma heittää viivaan Virkille. Virkki lähtee itse sisään ajamaan. Laukaisupaikka, laukaus lähtee vähän ohi maalin. Laakkonen. Valtaisa pyöritys on hallissa tällä hetkellä. Kentällä on vain yksi joukkue tällä hetkellä. Tämä kiekko ei mene pitkänä päätyyn. Virkki pyrkii kääntämään nopeasti peliä. Sieltä löytyy Stenrus. Stenrus heittää kiekkoa päätyyn. Kohta toinen erä ja samalla koko ottelu puolessa välissä. Toivonen. Ja yleensä lähtee rummuttamaan rytmiä. Lammassaari pyörii väkkärän lailla. Heittää kiekkoa kulmaukseen, josta löytyy Talberg. Toivonen vedetään nurin siinä. Jokipojat heittävät kiekkoa keskialueen puolelle. Stenruksen hyvä syöttö keskeen löytää Talbergin. Toivosen laukaus lähteepä Jokipoika pelaajia. Lammassaari tulee auttamaan takaa. Edelleen Lammassaari, joka sen yhden maalin jo teki tuossa äsken, pitää kiekkoa. Nyt kiekko rumpuun siellä Stenroos ja Toivonen pitää viivan kiinni.
Muhonen ajaa sinne maalin taakse, riistää kiekon, lähtee laukomaan, taka tulee Essen auttamaan ja aikamoista karusellia tällä hetkellä, aivan mieletöntä karusellia on tällä. Sapko vie ja Jokipojat vikisee. Nyt kaadetaan Muhonen siellä, siitä ei tule rangaistusta, ei soi pilli, yleensä viheltää kiekko Niemimaalla. Niemimaa jättää Muhoselle ja pyöritys jatkuu. Tämä on jatkunut jo 10 minuuttia koko tämän toisen erän ajan. Niemimaa. Pääseekö Jokipojat katkoon? Ei, siellä heitellään kiekkoja pitkin seiniä. Kiekko on Niemimaalla. Puolen vaihto. Kiekko toimittaa maalille, ei aivan päässyt sinne maalinteko paikkaan. Sappea nyt joutuu Jokipojat ruiskaisemaan pitkän kiekon tämän valtaisan pyörityksen päätteeksi.